Eikä me vittu, toi sinun uniaknia alkaa tulla koko ajan pahemmaksi ja pahemmaksi. Kämä! Kämä! Mistä nyt varsit käyntiin, kun mainos pyörii jo? Ali! Käsittekö te, että marraskuu on nykyään muikkukuu? Ainakin OC-paarissa. Nimittäin kuukauden tuotteena on muikkukori. Muikkusuu, muikkusuu. Siihen kun rapasee kylkeen kuukauden alue, eli tuopellinen kaffiipaani. Ai että on suun mukaista. Hänsi, hänsi. Ja käy kun enää muikun pää. Kuukauden paukkona on. Kuka vittu siellä taas ringaa? Ei täällä kerkeä mitään mainoksia tekevä, kun koko ajan pitää. Se on vajassa tässä, lippusta vaan mitä asiaa. No hei. Asepari tytöt soittelee. Ai myö. Hei, myö täs mitään, kemen kanssa vaan äänitellään mainoksia. Tui tui. Loppu vai? No eikö niitä tilata sieltä Armenosta? Kuka? Kuka unohti? Kiisseli ja Soininen! No voi... Vitsi niin tietysti! Ai mistä myö niitä saadaan? No myö lähetä, myö lähetä. Mitä? Voi v***u! Arvo kemeen mitään! Voi v***u! Kiisseli ja Soininen unohti tilata! Voi v***u! Voi. Ja myöhä keretään kemeen kanssa tänne. Ei meillä on mitään muuta tekemistä, kun v***u muikkuja onkin jossain s***tana joesta. Voi v***u! Kämä! Mä oon v***u, että on kylmää! Kämä! Sais Kiisseli ja Soininen ite tulla tänne muikkuja hakemaan. Miksi jää on muikkuja purkumassa? Mä hyvä kauemmas tässä rannasta, jos tää nappaa paremmin. Vittu, täällä on kylmä kyllä. Moikku. Kämä hei, kokeilehan tuolta ihan kuin olisi muikupää vilahtanut äsken. Nyt nyki. Siellä on kämä nykinyt 10 vuotta jo. Paitsi kalalle nyt. Hei, onko täällä juipulla joku lohi tuolla? Kaiskahan se niille Kiisselille ja Soiniselle. Lähetään kysymään. Kato hakee kun on hyvän näköistä lohta. Ei oo muikku. Hei mie soita Kiisselille ja Soiniselle, kaviskaa tää lohi.
se on veessä tässä, lippistä vaan taas. Hei, tää Vuoksen kalastuspuistossa se ihan hyvän näköistä lohta, niin kävisikö se, kun ei me saatu muikun muikku? Muikun muikku, muikku! Ei käy. No ei käy niin. Keikka! Mikä vittu keikka? Nyttäkö? Täällä laiturilla. Keikkapukka, keikkapukka. Oi juma. No niin, tietysti. Nippu riskillä. Tää on vittu kiinni tää paikka jo. No, me osoitetaan. Hei hei. Joo, taas Kiisseli ja Soininen myynyt keikkapaikka. Vittu. Lippuriski. No niin, no taista herras. Se on veessä tässä, lippistä vaan kaikille. Tervetuloa seuraava veessä ja kömeen suuta tänne laiturin päähän. Ei täällä ketään kyllä ole. Tervetuloa nekin, jotka ei oo. Ala kömeen, pistetään rallit käyntiin. Päästään tiedätkö, Kemeet, ei ne muikut oikeesti ollutkaan loppu. Kato, kun nehän tulee sieltä Ärmenolta joka viikko tulee lisää ja Asepari tytöt vaan vähän jämäytti meitä. Huumorilla on mekin. Huumor tyttö. Muikut loppu. Kasvu. Kasvu. Vittu, kun mä en osaakaan naurattua.